Hyvää huomenta, Jake ja Jimi studiossa. Nyt kysymys. Oletko huomannut, että kun lehdissä lukee yleensä, että joku vaarallinen henkilö on kadonnut jostain mielisairaalasta tai jostain vankilasta, niin tulee semmoinen kauhean semmoinen tunne siitä, että no niin, kohta tuo tyyppi on oven takana puukon kanssa. Joo. Kyllä joskus on tullut tuollainen eteen elämän eri vaiheilla. Mutta sitten on helpotus, että lukeekin sanomme päivän lehdessä, että kyseinen tyyppi on saatu kiinni ja siitä näin mitään vaaraa sitten. Siis haetaan pelkyä tänä aamuna. Mitä sä pelkäät? Kirjoita meille viesti studioon. Luemme ne viestit sitten täältä tekstiviestitaululta, joka meillä on täällä studion ikiomassa studiossamme täällä The Magnetilla. Luemme ne viestit sitten ja niin edelleen. Ja, eli viestiä kehi vaan ja rohkeasti kertomaan, mitä sä pelkäät. Hyvää huomenta, Jakeimi studiossa. Pelkoja haetaan. Mitä sä pelkäät? Viestiä on ollut paljon. Joo, näitä muuten haakisi riittää paljonkin. Ensimmäinen viesti tullut tällainen pelkään kuollakseni hämähäkkiä. Aina kun näinkin hämähäkiin, niin on sydäri tuloillaan. Aina niitä purkki takin vasemmassa taskussa. No, mutta jos supersankarita fanata, mutta tämän kohdalla hämähäkki mies saa aika vaan kaikkea pahaa. Voi olla. Ja pelkän autolioita, aina kun ylitän suojatietä, kuvittelee, että tuo selvä auto, joka sieltä on tulossa, on ajamassa päälle, niin siksi odotan niin kauan, kun mitään autoja ei näy, kun ylitän suojatietä. Ihan fiksua, millainen olisi autoton maailma. Ainakin yksi pelokas ihminen voisi kävellä turvallisin mielin suojatieliite. Sitten on tullut tällainen viesti, pelkään pimeitä paikkoja. Viime kesänä muun muassa kellarissa ollessa, niin sain aikaan sellaisen paniikkikohtauksen, että oksat pois. Äkkiä juoksu kohti näitä vaikka valokatkaisia. Olikohan tässä juoksussa on kenties uusi maailman ennätys. Tiedä sitä sitten. Mutta tällainen viesti tullut pelkään mikroaaltouunia ja siitä sitä säteilyä, jota siitä saa. Vähän tällä vastanneella ollut puhelin käytössä tässä vaiheessa. Kannattaa piilottaa sekin, jos ei niitä kasvaimia halua tosiaankaan. Pelkään peilejä. Aina kauhistun, kun kävelen peilin ohi. Tytsy 91. Kirjoittu tällaisen viestin. Kannattaa että huoletta, sä olet missiksi sä et väliin. Pelkän, että minulla on jokin vakava sairaus. Siksi käykin usein lääkärissä valittamassa täysin turhista asioista. Koskaan ei ole mitään tautia ilmennyt. Mutta en voi tälle mitään. Pelkän aamu heräämisiä ja sitä, että unenpöppelässä tilan vahingossa kahvelin pissarasiaa. Tää on mielenkiintoinen pelko. Joo, ja tää on ollut heti meille tytsy jakorasia 92. Okei. Ja pelkään vanhuksia, koska niistä on sanottu, että ne osaa loihtia rupisammakoksi tällainen viesti tullut kanssa. Tästä sain syvän uuden televisiosarjan Mummon ja noita. My grandmother is witch. Ja leffankin saisi tehtyä vielä Harry Potter ja sammakoksi muutu. Tuo oli huono. Niin oli. Pelkä ravintoloita ja sitä, jos ruoka sattuu on myrkytettyä. Pois on pois, on kirjoittu tämä meille. Haha. Tarjoilija itse ja uusi vitsi tästä. Tarjoilija. Miksi? Ei tossa niin ole myrkkyä. Haluamme sinut hengiltä. Pelkään uimista ja sitä, että satun hukkumaan.
elämän uimali 21. Sua ei ainakaan kannata alkaa uimaliksi. Ihan vinkkinä. Ei kannata. Joku on kirjoittu tänne. Tässä teille pelkoräppi. Jos sulla on pelko, niin sulla ei ole peltoa. Vaan katso sekin kelloa. Ja sitten sä otat selloa. Ja pelkät ihmiskalloa ja heität vesipalloa. Sitten hukut veteen ja auto tulee sun eteen. Ja sitten juon teen, mutta juokaa vaan kahvia. Okei, siinä hieno räppihenkeä tullut näihin viesteihin myöskin mukaan hienosti. Päätetään aamun pelkokeskustelu tähän. Saa yhä käydä vastaamassa näihin kertomassa mistä peloistaan nettisivuillamme. Jos mieli tekee. Oikein hyvää huomenta. Ja keijiä.